tytöt ja pojat. Tervetuloa Laulain maailman ympäri -konserttiin. Olemme kokoontuneet tänne Lumosaliin näkemään ja kokemaan kulttuuria eri puolilta maailmaa. Tänä iltana ohjelmassa on tanssia ja musiikkia Aasiasta, Afrikasta ja Latinalaisesta Amerikasta. Tämän illan konsertin järjestävät ovat Hakunilan kansainvälinen yhdistys ja Korson Lumon kirjasto Korson aluetoimikunnan tuella. Nyt lavalle astuu tsetseenialainen kuoro Hasalla Madina Savalialan johdolla. Ensin he laulavat meille laulun Korjanka, joka tarkoittaa vuorista tyttöä. Ja toinen laulu, mitä he laulavat, on Jahe Dobla, joka tarkoittaa kilpailua. Tervetuloa!